Teurastusprosessin jälkeen porot on siirretty teurastaman ruhovarastoon. Ruhojen sisälämpötilan tulee olla alle plus 7 astetta ennen luovutusta teurastaman ruhovarastosta. Eläinlääkäri on tarkistanut ruhot ja elimet ja merkannut elintarvikkeeksi kelpaavat ruhot 6 leimalla. Ennen kuin ruho voidaan luovuttaa teurastamon ruhovarastosta kuljetusautoon ja sitä kautta asiakkaalle, tuotteen lämpötilan pitää olla alle plus 7 astetta. Kovin kauan ruhoja ei kannata säilyttää ruhovarastossa, koska haihtumista tapahtuu koko ajan ruhosta. Kuljetusauton tulee olla tiivis. Auton sisäosan tulee olla sileästä ja syöpymättömästä materiaalista valmistettu. Niistä ei saa joutua ruhoon vieraita aineita. Ennen lastausta pitää varmistaa, että kuljetusvälineet ovat puhtaat. Ruhot siirretään kattoraidetta pitkin auton raiteille. Autossa on tallentava lämpötilan seurantajärjestelmä, jota voidaan seurata kuljetusauton hytistä. Ruhojen lämpötilan tulee pysyä kuljetuksen aikana alle 7 asteessa.